Terve ja tervetuloa uuden suunnistusvideon pariin. Ihan alkuun sisältövaroitus, eli tää oli mun Jukola-leiri ensimmäinen reeni. En ollut ehkä ihan valmis tämmöiseen maastoon. Niin tulee olemaan aikamoista sekoilua tässä reeni aikana, eli jos silmät ja pää ei kestä pummailun kattomista, niin kannattaa valita joku toinen video. Mutta ehkä tästä saa kuitenkin jonkinlaista vihjettä siitä, että millaisia haasteita Jukolassa voi olla luvassa, niin jos vaan pää kestää, niin kannattaa katsoa. Lähdettiin Rassen kanssa yhteislähöillä, kun tässä oli hajontaradat. Katsottiin siinä vähän, että meillä on eri ykköset, niin ajateltiin, että voidaan lähteä samaan aikaan. Molemmat lähdettiin kuitenkin kiertämään tätä polkua pitkin ykköstä kohti, koska en mä usko, että tuolta suoraan pääsisi ikinä perille. Mutta tässä polulla voitaisiin puhua vähän yleisistä kanavaan liittyvistä asioista, eli sain nyt YouTubelta käyttöön noi jäsenyydet ja superkiitokset. Niin otin ne sitten itsekin käyttöön, kun kannattaahan ne varmaan olla päällä, jos sellaisia tarjotaan. Mulla ei nyt jäsenille ihan hirveästi ole mitään etuja vielä keksittynä, mutta ainakin sinne jäsenpuolelle tulee noita ekstra videoita, sellaisia reenejä, mitä mä en jostain syystä selosta ollenkaan, niin vähän lisää selostamatonta suunnistusvideoa katseltavaksi. Siellä on nyt yksi treeni toistaiseksi, mutta lisää on tulossa, kun pitää vähän putsata tietskaria. Muisti alkaa olla aika täynnä. Mutta lähinnä sitä varten, että jos nyt joku haluaa tätä kanavan toimintaa sillä tavalla tukea, niin nyt on se mahdollisuus. Saa sitten vähän lisää katsottavaakin kaupan päälle. Varmaan aika pitkälti menee kalustoon ainakin alkuun, jos sieltä jotain rahaa tulee, että tämä kamera pitäisi kyllä vaihtaa, että tämä tärisee vähän liikaa, sellaista palautetta saanut, niin ainakin alkuun kaikki jäsenyys ja superkiitostulot menee uuden kameran hankintaan, ja sen tuun kyllä joka tapauksessa jossain vaiheessa hankkimaan. Että ei mitään painetta, ei ole pakko maksaa yhtään mitään. Ja saan tästä lähtien myös osani YouTuben mainostuloista, kun sain 1000 tilaajaa täyteen. Kiitos siitä kaikille. Kerron tässä myöhemmin videolla ohi, että miten voi osallistua siihen 1000 tilaajan arvontaan. Mutta joo, tässä ollaan nyt jonkin verran tätä polkua juostu ja selitelty sitä sun tätä kohta tuohon tien puolelle ja sitä vielä sitten jonkin matkaa. Mutta joo, tää oli kyllä todella haastava maasto. Ainakin just kun oli tottunut suunnistaa vähän nopeammissa maastoissa ennen tätä leiriä, niin tuli vähän shokkina tää, että tuolla metässä ei ole niin helppo liikkua, niin siellä on myös vähän vaikeampi sitten lukea karttaa siinä juostessa. Ja se tulee olemaan tässä reenissä varmaan yksi isoimmista ongelmista, että ei vaan tule luettua tarpeeksi karttaa, kun pitää keskittyä siihen etenemiseen liikaa. Tää on vissiin joiltain osia aika lähellä joitain osia Jukola-maastosta, ja sitten se edellinen video oli kanssa aika hyvä vissiin joitain alueita ajatellen, eli nämä 2 videoa kun katsoo, niin saa aika hyvän mielikuvan siitä, mitä Jukolassa on tulossa. Yöllä en ole täällä maastoissa suunnistanut, että en tiedä millaista se olisi, mutta en tiedä tarviiko Jukolassakaan. Katsotaan mitä osuutta tarjotaan. No sitten katsoin, että tosta pitäisi noiden jyrkänteiden jälkeen lähteä nousemaan tonne ykköstä kohti. Ja tuli kyllä aika shokkina tää, että miten jyrkkä tää mäki oikeasti on. Että meni ihan kävelyksi ja vielä todella hitaaksi kävelyksi. Rasti Ottohan on sinänsä aika selkeä. Pitää vaan mennä tätä notkoa pitkin ja sieltä se tulee vastaan. Toi kartta nyt ei ole kaikista laadukkain mahdollinen. Et ei ollut liveloksia tästä ja Rerunissakin oli joku aika huonolaatuinen versio. Varmaan sellainen, ettei pysty kukaan tulostamaan sit sieltä piraattikäyttöä karttaa, mutta
tää nyt on tämmönen. Kyllä tosta varmaan ihan kohtalaisesti saa selvää. Ja jos ei saa selvää, niin se vähän simuloi sitä, että miltä se tuolla suunnistaessakin tuntuu, että ei oikein meinannut saada selvää. Ihan hyvin mun silmät kuitenkin toimii ja ei ole yleensä hirveästi sellaisia ongelmia, mutta oli toi aika tukkosesti kartoitettu. No 1 löytyi. 2 kohti. Katoin, että täällä mäen päällähän on hyvä mennä tämmöistä oikein vauhdikasta maastoa. Oli varmaan tämän reenin vauhdikkain osa tässä. Ja Rasti-Otto, niin siinä ajattelin tukeutua tuohon rastin takana olevaan kumparesysteemiin, joka pitäisi olla aika selkeä ja sehän näkyy täältä asti. Sitten lähdin laskemaan alaspäin ja kiveen pitäisi olla tuossa, mistä toi rinne lähtee laskemaan. Kepsi nyt ei ainakaan mennyt ihan rastille asti, mutta kyllä mä veikkaan, että toi oli mun lippu. Sitten 3 kohti. Tähän ei ollut mitään ihan niinku selkeää suunnitelmaa, että ajattelin, että lähdetään nyt tonne päin ja luetaan karttaa matkalla. Ja no, kartan luku jäi vähän vähemmälle just sen takia, että kun oli niin vaikea edetä tuolla ja Rassekin tuli sieltä omalta hajonnaltaan ja lähdin siinä vähän ehkä niin sanotusti peesailemaan. Ja mä katsoin, että joo, tossa on noita jyrkänteitä. Mä en ollut ihan varma, että mikä kohta se on, että jotenkin mulla ei päässä ihan niin kuin täsmännyt noin, että kuinka paljon mä olin edennyt tuolla ojanotkossa ja sitten mistä jyrkänteen välistä mä tästä meen. Mä en ollut ihan varma tossa kohtaa, että mistä nousi ylös. Sitten vaan jotenkin ajattelin mennä vaan suunnalla kohti seuraavaa jyrkänne rivistöä. Mutta eihän tää suunta ole sinne päinkään. Mä luulin, että olisi ollut enemmän vasemmalla tuossa kohtaa. Sitten tuli jotain jyrkänteitä vastaan, mutta jotenkin mä en tajunnut, että ne on nämä jyrkänteet tässä rastiympyrän alla. Että mä vaan ajattelin, että toi olisi ollut vaikka joku tommonen avokallio kumpare tuolla rastin vasemmalla puolella. Ja no ei tossa ollut minkäänlaista hallintaa tuossa hommassa. Et nyt en enää tiennyt yhtään, missä on. Siinä sitten seisoskelin ja aloin miettimään, että mitähän tässä tekisi. Aika lyhyellä pätkällä onnistui kyllä eksymään ihan totaalisesti. En saanut mitään tolkkua vieläkään. Taisin lähteä tässä sitten mäen päälle vaan siinä toivossa, että sieltä sai sitten se kartalle. Olisi voinut tehdä sen kyllä jo samaan tietossa heti, kun tuli epävarma olo, koska rastillekin joka tapauksessa pitäisi nousta. No en tiennyt tässäkään vielä. Menin tuohon korkeammalle kohdalle seisomaan ja kattelin ympärilleni, enkä hahmottanut yhtään, että missä on. Aika helppo tällä jälkikäteen tuosta GPS:stä katsoa, että missä menee, mutta jotenkin se ei ollut niin selkeää tuolla suunnistaessa. Vaihoin vähän tähystyspaikkaa. Ei vieläkään leikannut päässä, että mikä homma. Aika harvinaista kyllä tämmönen, että oikeasti eksyy tonne metsään. Ja tässä reenissä niitä taisi tulla vähän lisääkin, mutta ei kai siinä. No Rassehan tuossa meni jo rastia kohti. Mä vähän ajattelin, että meillä on varmaan sama rasti, mutta sitten jotenkin halusin kuitenkin itsekin tässä hahmottaa kartalta, että missä ollaan. Ja
mä päättelin siitä, että Rasse meni tonne päin, että siellä se rasti on, niin siitä mä sitten sain jotenkin itteni kartalle. Ja lähdin sitten etenemään kohti rastia. Sieltä löytyi merkki. No sitten vaan kohti 4 samaa suuntaan, mistä tulinkin. Tuossa koitin vaan niinku ymmärtää tuota aluetta kartalta. Ei se tainnut vieläkään ihan täysin mennä mun jakeluun. Mutta no, tiesin kuitenkin, että mihin päin pitää lähteä, jos haluaa 4. Ja tässä tiesin mäen korkeimman kohan, että missä on. Että nyt pitäisi olla aika helppo homma sitten vaan tiputtaa tosta tonne isojen jyrkänteiden väliin notkoon, kun on suuntakin valmiina. Ihan hyvä suunta tässä. Pikkasen meni tässä vasemmalla, kun oli hyvää kulkusta. Sitten tulin tänne ja jotenkin mä en tajua, miten mä en niinku tässäkään tajunnut tää karttaa yhtään. Tämähän on taas jälleen kerran tällainen jälkikäteen katsottuna ihan selkeä homma. Mutta joku tuolla alueella oli mua vastaan, että mä en vaan niinku tajunnut mitään. Mä koitin tonne oikeallekin katsella, että se rastinotko pitäisi olla. Ja en vaan kuitenkaan jotenkin uskonut, kun se ei näyttänyt ihan sellaiselta, mitä ajattelin, ja ei näkynyt rastimerkkiäkään siellä. Olisi vaan pitänyt saman tien mennä sinne notkoon ja etsiä se rasti sieltä ja jatkaa matkaa, mutta tuossa tuollaisen eksymisen jälkeen niin jotenkin tuli ihan hirveä tarve ymmärtää ihan liikaa asioita. Ja niin, ei nyt joka kohtaa tarvitse ymmärtää, että menee vaan sinne rastille. En ollut vieläkään ihan varma tästä, kun tämä näytti paljon laakeammalta tämä notko mun mielestä, mitä se olisi pitänyt olla. Mutta sieltähän se löytyi, rastimerkki. Jes. Oli niin karsea alku, että piti ottaa ihan tauko selostamisestakin ja käydä vetämässä vähän tonneja välissä. Mutta nyt uudella energialla jatkamaan. Ajattelin tuossa reenissäkin, että no niin, että nyt nollaus, että nyt mä alan niinku suunnistaa hyvin. Ja nyt mä ajattelen, että nyt mä alan selostaa hyvin. Mutta tässä 5 tarjottiin vähän reitinvalintaa, että tuossa alussa toi mäki vähän pelotti, niin ajattelin, että täältä suonotkoa pitkin voisi olla hyvä kiertää tämä alku ja sitten loppu suht suoraan. Mutta näin jälkikäteen ajateltuna, niin ei olisi välttämättä ollut yhtään huono mennä tuosta ensimmäistä mäkeä vähän ylhäältä ja sitten loppu tuolta suoreunaa ja sitten 9 läheltä polkua ylös rastille. En tiedä. En ole kattonut analyysejä niin paljon, että en tiedä menikö joku sieltä, mutta mä veikkaan, että se olisi ollut aika hyvä. Ei sitä vaan etukäteen voinut tietää. Mutta tässä tosiaan tämä suonotko oli vähän tämmönen tukkosen puoleinen. Ne on ollut välillä ihan hyviäkin vaihtoehtoja täällä päin, mutta tää ei ollut ihan ehkä parhaasta päästä. Tässä oli kuitenkin selkeä pysyä suunnassa, kun meni vaan mäkien välissä. En ihan hirveästi tässä lukenut edes karttaa, että ajattelin, että pidä itteni vaan lähellä vasemman puolesta rinnettä, niin ihan hyvin menee. Vähän oli vaikea löytää hyviä väyliä, niin kuin näkyy videoltakin, niin aika tuollaista mutkittelua ja vauhtikin käy melkein nollassa aika usein. Tässä mä aloin vähän miettiä, että missä mä nyt oikeastaan oon, että kuinka pitkälle on tullut. Ja jotenkin
koitti vähän kompassillakin sitä suuntaa katsoa, niin ei oikein mennyt tulla mitään. Ei ollut sujuvaa tässä vaiheessa. Mä luulin olevani tuolla ihan suonotkossa, mutta näköjään kepsin perusteella mä oonkin jo aika vasemmalla. Se ehkä vähän selittää, miksei ihan ollut kovin selkeätä tossa. Mut sitten tossa oli vasemmalla toi jyrkänne, se olisi ehkä pitänyt tajuta. Mä en sitä huomannut suunnistaessa ollenkaan, mutta tästä löytyi tämmönen pieni hyvä uran pätkä ja sitten tulikin taas uusi pusikko. Ja en tiennyt yhtään, että miten pitkällä on, että pitääkö tässä niinku kääntää vasemmalle. Mä omasta mielestäni edelleen jatkoi suoraan, tai suunnilleen suoraan, mutta nyt kun katsoo kepsiä, niin mä käännyin melkein 90 astetta vasemmalle. Eli mä niinku luulin, että mä oon juoksemassa oikeanpuoleista polkua pitkin, eikä oikeanpuoleista polkua kohti. Mä en tiedä, miten mä onnistuin tekemään tollaisen käännöksen tajuamatta sitä, mutta näköjään säynätissä kaikki on mahdollista. Sitten mä näin polun tuolla eessä. Mä edelleen luulin, että se olisi toi oikeanpuoleinen polku, mutta sitten kun mä kompassilla tarkistin tässä, niin tajusin, että mä oon tullut aika vasemmalle. Ihan hyvä sinänsä. Parempihan se oli tulla suoraan tänne. Tossa oli niin hyvää rinnettä, mutta ei se niinku hallittua ollut. Sitten vähän koitiin siitä jostain polun mutkista ja jostain tollaista päätellä, että missä kohtaa on polkua, ja yritin tähdätä tonne mistä toi polku lähtee tonne rinteeseen vasemmalle. Ajattelin, että otan siitä hetken aikaa sitä polkua ja sieltä polun mutkasta lähden sitten kohti seuraavaa mäkeä. Osuin ihan hyvää kohtaa tässä. Sitten vaan pikkupätkä helppoa tässä polulla. Siinä näkyy polun mutkaa. Lähin sitten pusikon puolelle tosta. En tiedä, olisiko kannattanut mennä polkua vähän pidemmälle ja kiertää tuolta valkoisen metän kautta. Tässäkin ei niinku meinannut vaan päästä tosta, oli niin tiukkaa keppiä eessä. Mutta ei se mitään. Sellaista se metsässä urheileminen välillä on. Siellä alkoi näkymään sitten se mäki eessä päin, joka oli kohteena. Yritin vähän noista jyrkänteistä katsoa, että mistä välistä tulee kiivettyä ylös. Ja olin tossa ihan hyvin varmaa kartalla, että tiesin, että menen jyrkänteiden väliä ylös. Tässäkin oli yllättävän jyrkkää, että meni ihan kävelyksi. En tiedä, onko nuo käyrät tuolla korkeampia kuin muualla, mutta kyllä nämä mäet on niinku todella jyrkkiä. Olisi pitänyt joku sekuntikello laittaa päälle, että kauanko tähän yhteen pikku mäkeen meni aikaa. Mutta siellä alkaa maanpinta taittumaan tasaisen puolelle. Ja ihan kivan näköistä metsääkin eessä päin. Tästä oli tarkoitus vaan sitten lähteä tarkalla kompassisuunnalla kohti rastia. Ja koska rasti on tollasen aika leveän kumpareen reunalla, niin ja sitten tuolla oikealla on jyrkännesysteemiä ja vasemmalla on tämmöinen selkeä suonotko, niin ei pitäisi mennä hirveän pahasti ohi. Pitää vaan suunnan tässä hyvänä, että tulee juostua mahdollisimman lyhyt matka ja kello tykkää.
Siellä vasemmalla näkyy vähän sitä notkomuotoa ja tiesi, että on tässä aika hyvin kyllä nyt tässä suunnassa ja rasti kumparekin näkyy aika kaukaa. Taisi äsken jo nähdä se. Joo, kyllä se näkyy kaukaa ja sinne vaan sitten etsimään rastimerkkiä. Sieltä löytyi rasti. Tämä väli meni lopulta sitten ihan kohtalaisesti, vaikka siellä alkupuoliskolla en ollut ihan hirveän hyvin kartalla. No tässä tarjottiin nyt sitten taas vähän tiekiertoa ja sen verran oli jo oppinut tästä maastosta, että kyllä se kannattaa varmaan tielle lähteä. Ajattelin, että menen tätä valkoisen metän reunaa tässä kuviorajaa pitkin ja kierrän noin vasemmalla olevat kumpareet sillä tavalla ja pääsee äkkiä tonne tielle. Ei tarvi lähteä tonne tiheikköön. No, tässä oli ihan selkeätä kuviorajaa ja mäen reunaa vaan ja tiekin näkyy jo kaukaa, niin voisin tässä vaiheessa kertoa, että miten siihen 1000 tilaajan arvontaan voi osallistua. Eli arvon 3 onnekkaalle vapaavalintaisen T-paidan tuolta mun kaupasta, jonne on linkki myös videon kuvauksessa. Ja arvontaahan osallistutaan sillä tavalla, että tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut, tykkää tästä videosta ja kommentoi videoon ihan mitä tahansa. Saa olla jotain palautetta videoista tai suorituksesta. No älkää suorituksesta, mä tiedän millainen suoritus oli. Mutta joo, ihan mikä tahansa kommentti sinne. Voi olla vaikka joku pelkkä piste tai ihan mitä vaan. Mä sieltä arvon sitten 3 voittajaa ja seuraavalla videolla ilmoitan voittajat, niin kannattaa olla hereillä sitten siellä seuraavan videon julkaisussa, että käy vilkaisee, onko voittanut. Mä yritän kyllä tavoittaa parhaani mukaan myös voittajaa, mutta helpoin se on, jos huomaa, että on voittanut ja mulle on helppo ainakin sitten laittaa viestiä. Mutta joo, tsemppiä vaan kaikille arvontaan ja jatketaan suunnistamista. Tää oli vähän tommonen kuumottavan näköinen rastiotto. Onneksi edes ylämäkeä, kun se on ylämäkeä vähän helpompia välillä tämmöiset, kun hahmottaa noita rinteen muotoja jotenkin paremmin. Ajattelin taas ottaa vaan tarkan suunnan ja toivoa, että kyllä se rasti sieltä tulee vastaan. Ei tässä kuitenkaan niin pitkää matkaa ole, niin pitäisi tulla ihan hyvin. Rastipiste on tollanen pieni avokallio, niin ajattelin, että jos tuolla tommonen avokallio on kartalla tiheikössä, niin se varmaan jotenkin erottuu. Ja sitten tuossa on toi pistekumparekki apuna rastin vieressä. GPS:stä päätellen ihan hyvässä suunnassa kyllä pysyin tossa. Nyt ollaan jo selkeästi tällä tiheikön puolella ja aloin eestäpäin kattelee, että näkyykö sitä avokallioa. En tiedä mitä tuossa pyörittelin päätäni, mutta näin ton rastimerkin. Sitten mä vaan aloin miettiä, että hetkinen, että onkohan tää mun rasti, että kun piti olla avokallio, enkä näe avokallioa. Piti ihan koodi vilkaista, että joo, kyllä se oli mun rasti. Vähän meinas hämätä toi kyllä, että ei toi nyt mikään ihan lentokenttäkallio ainakaan ollut. Joo. Sitten oli kivan näköinen väli tällaista mäen korkeinta kohtaa pitkin pääsi juoksemaan. Ja aika hyvä tämmönen ohjaava muoto kohti rastia. Et pysyy vaan tässä korkeimmalla kohdalla, niin pitäisi tulla tommonen selkeä keltainen kumpare vastaan. Ajattelin, että no niin, nyt pääsee niinku juokseen pikkasen, kun on ollut aika pusikossa rymyämistä tähän asti tää reeni. Näkyy ihan kamerastakin, että kyllä muuten vauhti kasvoi tässä.
sitten alkoi vähän menee peitteisemmäksi, kun alettiin tiputtaa tuosta mäen huipulta alaspäin. Huomaa kyllä heti eroa, että täällä on tällaista kunnon viidakkoa, kun äsken oli vielä sellaista mukavaa. No eipä siinä, koittaa vaan pitää hyvän suunnan tässä viidakon läpi ja keltaisen kumpareen pitäisi tulla pian vastaan. En tiedä mitä tuossa pysähteli. No siinä näkyy tämmönen avoin kumpare. Ja sieltä löytyy rastimerkki. No tarjottiin samaa tietä kuin aikaisemmin, mutta ajattelin, että toi suoreuna tuossa suoraan voisi olla aika nopea ja sitten ei näytäisi kovin pahalta toi mäki. Ja ajattelin, että mennäänpä nyt suoraan, että tuolta kuitenkin kierrolla joutuu aika kaukaa. Vähän tuolta takakautta kiertää rastille, niin jos toi suoreuna on hyvää, niin tää voisi olla ihan hyvä mennä suoraakin. En tiedä oliko lopulta kovin fiksua, mutta tuli ainakin kokeiltua. Alkuun vaan kompassilla kohti tätä tasaista aluetta ja osuin ihan hyvää kohtaa. Tuolla näkyy oikealla toi rinne ja vasemmalla näkyy suoaluetta, kun sinne vähän vilkuilee. Siinä on nyt kartta vähän eessä, mutta siellä se suo on. Kiersin vähän oikealla puolella olevaa kumparetta vasemmalta ja sit vaan tonne kohti mäen reunaa. Tässä oli kyllä tosi hyvä mennä, että sen arvasin ihan oikein. Yksi asia, mitä mä en vaan osannut ihan arvioida oikein, oli toi seuraava mäki. Ajattelin, että tuosta notkosta nousee, niin ei se ole kuin muutama käyrä ja aika tollasta loivaa rinnettä. Sitten kun tästä sinne aloin vilkuilemaan kohta, niin tajusin, että hetkinen, että ei täällä ole sellaisia asioita kuin pieni mäki. Tossa vähän mietin, että voiko se niinku olla tossako ne mun muutama käyrä on, että tonne kun pitää oikeasti nousta. Ja joo, niin se vaan on. Ei se auta kun lähteä kiipeämään. Tässä ajassa, kun tämän mäen kiipeä, niin olisi kyllä aika pitkän matkaa edennyt tuolla tiellä. Että en tiedä, kumpi oli parempi reitin valinta. Tämä on kyllä varmaan sellainen video, että suosittelen katsomaan vaikka 1,5-kertaisella nopeudella, jos mun puheesta sillä selvää saa, koska tämä maisema ei tässä muuten ihan kauhean nopeasti vaihdu. Sieltä asetusrattaasta kun laittaa, niin sieltä voi säätää toista nopeutta. Niin semmonen vinkki kaikille suunnistusvideoiden katsojille. Itse ainakin tykkään katsoa 1,5-kertaisella nopeudella oikeastaan kaikki suunnistusvideot. No nyt ollaan mäen päällä. Sitten mä jotain tossa paikallani kattelin ja koitin vielä hahmottaa maastoa ja karttaa vähän paremmin ja varmistin, että lähden just oikeaan suuntaan. Mä tykkään näissä, kun on tällaisia reenejä, että on ensimmäistä kertaa jossain maastotyypissä. Tai onhan mä täällä ennenkin ollut, mutta pitkästä aikaa ensimmäistä kertaa tällaisessa, niin tykkään ottaa välillä tollasia ihan pysähyksiä ja koittaa niinku katsoa ihan rauhassa sitä maastoa ja verrata sitä karttaa. Et ei ole mitään kiirettä tällaisissa reeneissä. Jos päätavoite on vaan tutustua maastotyyppiin.
Tossa näkyy eessä vasemmalla toi korkein kohta, jonka kohdalta pitäisi alkaa tiputtelee rastille. Kiersin sitä vähän tästä oikealta ja lähden tosta tonne rinteeseen. Ajattelin, että aika helppo rasti, kun on tommonen väärinpäin oleva jyrkänne, niin se tulee täältä puolelta vastaan väkisinkin. Tossapa oli nopeata etenemistä taas. Jotain mä tossa kuitenkin mietin, että en tiedä. En varmaan taas tajunnut kartasta mitään. Siellä näkyy rastimerkki. Lähin sit sinne päin katsoa, että jos se olisi vaikka oma. En tiedä mitä mä tossa taas hidastelin, että meni niinku just sitä reittiä mitä pitikin ja olisi vaan pitänyt jatkaa matkaa siinä, kun kyllä mä niinku oikeastaan tiesin, että mä oon ihan oikeassa paikassa. No sitten ysille ajattelin, että varmaan kannattaa tota tietä hyödyntää niin paljon kuin mahdollista ja tuolta jostain kääntöpaikalta tai mikä onkaan, niin sitten tonne mäen päälle vaan ja sieltä vähän polkua vielä alle ennen rastia. Siitä vaarallinen joen ylitys ja kohta ollaankin jo tien puolella. Oli taas ihan mukava päästä hetkeksi tien puolelle. Ollut koko kevät aika sellaisia juostavia hyviä maastoja, niin kyllä tämä Mikkeli tuli vähän shokkina tässä kohtaa, mutta nyt kun tässä jonkin aikaa leirin jälkeen tätä selostelen, niin täytyy kyllä sanoa, että ehkä toi oli ihan toimiva konsepti, kun ton leirin jälkeen on kyllä juoksu kulkenut paljon paremmin kuin ennen leiriä. Että kannattaa käydä Mikkelissä suunnistamassa, niin alkaa juoksu kulkea. Ihan ilmanen vinkki. No tää olikin tämmönen ihan hyvä reitinvalinta, kun tästä vähän niin kuin jatkui tämmönen joku vanha ajouran tyyppinen. Aika kulunut jo, mutta oli tossa ihan hyvä juosta kuitenkin. Siihen nähden, että oli tämmöstä aika vihreätä kartalla, niin kuitenkin pystyy ihan juoksemaan. Tuolla näkyy eessä päin, kun katsoo, niin toi mäen huippu, jota kohti on menossa. Tää oli varmaan ihan hyvä pätkä, että toi mikä 100 metriä tuossa vihreässä metässä meni aika nopeasti ja sujuvasti ja melko suoraan. Mä vähän aluksi mietin, että olisiko tässä ollut järkeä mennä tonne polulle vähän aikaisemmin, mutta sitten kun tosta tieltä lähtiessä oli tuollaista noin hyvää, niin ajattelin, että jatketaan nyt sitä hyvää rinnettä niin pitkään kuin siinä on hyvää. Ja nousin sitten tässä kohtaa tänne mäen päälle ja aloin pikkasen taittaa vasemmalle kohti polkua. Tässä oli mukava mennä, kun oli hyvää juostavaa pohjaa ja tiesi, että poikittainen polku kuitenkin pysäyttää. GPS vähän näköjään vinossa tässä, mutta tulin polulle. Tarkoitus oli tästä polun mutkasta lähteä ja siitä mä taisin lähteäkin. Sitten tiesi, että tässä kun menee tätä korkeinta kohtaa vaan niin pitkään kun tää jatkuu ja sitten tiputtaa tonne vähän etuvasemmalle, niin sieltä pitäisi tulla jyrkänne vastaan.
Ja siellähän se oli tuolla pusikon takana. Kympille piti vähän katsoa, että miten tästä rastilta pääsee pois. Tuossa on tommonen aika ylipääsemättömän näköinen jyrkänne poikittain eessä. En ollut yhtään etukäteen kattonut tätä väliä, niin piti ihan pysähtyä ja katsoa valintaa. Sitten ajattelin, että eiköhän tästä, kun lähtee vähän tänne oikealle, niin pääsee tuolta jyrkänteiden välistä. Ja tarkoitus oli hyödyntää just tuota suota mahdollisimman paljon, tai soistuvaa aluetta, koska se oli siellä oliko se nyt kasillekin mennessä ihan hyvän näköistä ja hyvin juostavaa. Ja tästä kun katsoo, niin toi kyllä näyttää ihan hyvältä. Ei vaan meinannut päästä jyrkänteestä alas, kun olin nössä. Pääsin sitten kuitenkin. Sitten tuolla vasemmalla eessä näkyy toi mäki, niin tähtäsin sen kärkeen. Kun halusin mennä tuolta noiden seuraavien mäkien välistä. Ja tässä olikin tämmönen polku, en edes ollut tajunnut kartalta, että tässä on tosiaan polkua pikkasen. Se oli mukava yllätys. Sitten noi mäet näkyy tosi selkeästi, tuossa oikealla näkyy toi pieni mäki, jonka vasemmalta puolelta pitää mennä, ja kaukana eessä näkyy toi iso jyrkänne, jonka oikeaan reunaan sitten taas pitää osua. Tässä oli kyllä mukava juoksennella, ja nyt kun tässä juoksentelin, niin tämän perusteella ajattelin just, että ehkä se, mikähän väli se nyt oli, nelosväli tai joku vastaava, niin olisi voinut olla ihan hyvä mennä tuolta tuon karttapalan oikeassa reunassa olevan mäen kautta ja sitten täältä suota ja tota polkua pitkin rastille. Sitähän mä en tietenkään lähtiessä tiennyt. No tässä yritin pitää vaan samaan suunnan tossa ja jatkaa viivaa pitkin, mutta ei se suunta oikein pysynyt. Ajauduin tänne oikealle. Sitten mä tässä jotenkin luulin, että mä olisin ollut vielä enemmän oikealla. Tai en tiedä luulinko vielä tässä vaiheessa, mutta ihmesekoiluksi meni tääkin. Tässä oli kuitenkin aika selkeä tää suunnistustehtävä, että jatkaa vaan tosta mäen reunalta vaan samassa suunnassa ja kivaa tuollaista soistuvaa aluetta pitkin, mutta onnistui sitten kääntää itteni tänne ihan vinoon. Mutta joo, tiesi, että on kyllä vähän liian oikealla. GPS taas heittää kyllä todella pahasti. Et mä en nyt oikein vieläkään tiedä, että mistä mä ihan tarkalleen menin, mutta joo, no sit vaan yritin kovasti korjata tonne vasemmalle päin, mutta niin kuin viivasta näkyy, niin en onnistunut siinä kovin hyvin. Ei olisi pitänyt ihan näin oikealle joutua kiipeämään, että kyllä tää jyrkkä mäki olisi pitänyt saada kierrettyä tuolta vasemmalta kokonaan. Oikeastaan samaa reittiä olisi pitänyt mennä, mitä tulin sillä varmaan nelosvälillä. En nyt edelleenkään muista monesko väliä se oli. No tässä pääsin kuitenkin suunnilleen kartalle, kun tuli toi Kumpare mäkialue tuossa vasemmalla vastaan ja tiesin, että missä oon. Ja tiesin, että pitää vähän korjata tonne vasemmalle päin. Vähän mä kyllä tuossa ihmettelin, että miten onnistui menee näin vinoa parikin kertaa tällä rastivälillä.
Sitten sitä alkoi keksimään kaikkia muita syitä kuin omaa suunnistustaito ja aloin miettiä, että onkohan tämä mun kompassi nyt ihan kunnossa. Testailin sitten tuossa vähän, että pysyykö se vakaana. Huomasin, että kun tuo tuohon niin oman rintakehän lähelle, niin se näyttää ihan eri suuntaan kuin tuolla kauempana. Ja en tiedä, onko toi normaalia, mutta reenin jälkeen, kun testaili toisella kompassilla, niin se ei tehnyt yhtään samaa. Ja no en ole tämän reenin jälkeen tällä kompassilla suunnistanut, että mä veikkaan, että se on voinut ottaa jostain jotain osumaa. Ja en tiedä, tai sitten mä oon vaan jotenkin niin sähköinen tyyppi, että mä sekoitan kompassitkin, kun mä testasin ilman kameraa ja kelloakin juttua ja ei mulla mitään sykevyötäkään ollut, niin en tiedä, onko kompassi hajalla. Mutta joo, kyllä nyt kun jälkikäteen katsoo, niin ei tämä mistään kompassista ollut kiinni tämä tekeminen, että on tässä ollut sellaista huolimattomuuttakin aika paljon. Mä en tiedä, mitä mä tässä näin pitkään testailin laitetta. Mutta joka tapauksessa nyt kun huomasi, että se vähän tollain käyttäytyy epämääräisesti, niin oli tosi vaikea sit luottaa siihen kompassiin loppureenissä. Mutta silti tästä yritin lähteä suunnalla vaan etenemään kohti rastia. Ainut ongelma, että suuntahan lähti aivan vinoa. Ehkä vähän meni taas keskittyminen tuossa, kun aloin leikkimään fyysikkoa, mutta niin kuin ihan todella väärään suuntaan lähdin kyllä tässä. Mä ehkä luulin, että mä olisin ollut vähän enemmän oikealla, mutta oli tää silti aivan väärä suunta. Ja eihän tässä sitten tietenkään mikään täsmännyt. Siellä näkyy joku rastimerkki. Vai näkyyköhän vielä tästä, mutta joo, näkyy. Kävi sitten kuitenkin katsoa, että onko oma ja eihän se ollut. Sitten katsoin, että tämä on varmaan joku jyrkännepiste ja sitten aloin etsiä kartalta jyrkänteitä ja tajusin sitten kyllä, että millä jyrkänteillä on. Hetken aikaa tuossa näköjään mietin, mutta joo, hoksasin, että missä meni. Tai ainakin viimeistään tässä kohtaa mä tajusin. No lähdin sitten kohti rastia. Nämä on kyllä tosi haastavia rinteitä tässä maastossa, että oikeastaan noi jyrkänteet on aika selkeitä kohteita, mutta eipä sillä paljon muuta sellaista selvää olekaan. No sieltä löytyi lippu. 11. Se on lähettävä melko viivaa pitkin menemään, että ei mäkeä ihan hirveästi kannata lähteä kiertämään, että se rinteessä juoksu on kuitenkin sen verran hidasta ja just toi rastin taso on tommonen aika jyrkkä tuolla oikealla, niin ei se auta kuin suoraan vaan mäen päälle ja sieltä sitten hetken aikaa hyvää kulkusta pätkää ja tiputtelee rastille. Halusin tuossa ennen rastia nähdä ainakin ton rastiympyrää ennen olevan pienen kumpareen. Mutta muuten ajattelin, että mennään nyt vaan tästä jostain kohti mäen päälle, mistä hyvin pääsee. Tää suonotko on kyllä tullut tutuksi tämän reenin aikana, kun nyt 3. kertaa menen tästä. Mä taas jotain siinä testailin, kun tuntui taas, että kompassi kääntyi
joka vilkaisun välillä pikkasen. Oli ehkä sellaista pientä turhautumista tuossa reeni-aikana havaittavissa, että ei sitä muuten alkaisi tollasta sekoilemaan, mutta no, tuli tosta ihan hyvä leiri kuitenkin, vaikka tää reeni ja no seuraavakin reeni meni aika huonosti. Se seuraavakin reeni on sellainen, että saa nähdä kehtaako julkaista. Että oli kyllä aika karseeta suunnistusta. Ehkä se on julkaistava, niin ainakin joku saa varmaan sitten hyvät naurut siitä, jos ei muuta. Toi GPS-häntä taitaa olla tommonen minuutin mittainen, niin oli taas aika pitkä minuutti tuossa mäessä, mutta pääsin sitten kuitenkin mäen päälle. Vähän koitin pyöritellä päätä ja katsoa, että missä kohti oikein tarkalleen on. Sitten tuolla näkyy tai ainakin eipä näkynyt vielä, mutta hetkinen. Näinköhän mä kumparetta sitten lopulta ollenkaan. En varmaan. Nyt mä oon ilmeisesti sen päällä, mutta en mä sitä tainnut ihan tajuta. Niin. No, kuitenkin tätä mäkimuotoa jotenkin pystyi sillä lailla hahmottaa, että tonne vinosti vaan ja notkoot tollasen vähän niinku pienen tasaisemman alueen kohdilla tai reunalla. Et tiesin kyllä, että kyllä se sieltä löytyy ja no sieltä löytyikin. On kyllä todella vinossa taas toi kepsi. Toi paha, kun ottaa vaan tuosta kartasta kuvaan puhelimella, niin se paperi ei ole aina ihan suorassa joka kohdasta. Ja sitten just täällä kun on tämmöistä aika mäkistä ja peitteistä, niin ei varmaan toi GPS-signaalikaan ihan paras mahdollinen, vaikka yleensä tuossa mun kellossa on kyllä ollut aika tarkka toi viiva. No, tää oli taas kivan näköinen väli, että tällaista johdattelevaa mäen päällistä pitkin vaan rastille. Että oli tuolla välillä ihan kivaakin, ainakin tässä kohtaa. En mä tässä ihan hirveä tarkkaan mitään käyriä koittanut lukea muuta kuin, että tätä muotoa pitkin vaan ja sitten kun noita pienipiirteisimpiä juttuja alkaa tulee vastaan, niin sieltä sitten katsoo, että mistä välistä pujottelee rastille. Toi rastia ennen oleva kumpari olikin selkeä tässä näin ja sit vaan tonne kumpareiden väliin notkoon. Ja sieltä löytyi merkki. Tälle välille oli tarkoitus mennä ihan suoraan, mutta kohta näkyy, että ei se nyt ihan suoraan ehkä ollutkaan sitten paras. Tai en lopulta mennyt sitten ihan suoraan, kun tajusin, että ei kannata. Kiersin vähän tätä notkoa tältä oikealta, mutta en kyllä omasta mielestä ihan niin paljon, mitä tämä GPS näyttää. Varmaan kiersin sitten ton verran, kai se on uskottava. Mutta joo, tää ensimmäisen mäen jälkeen avautui tää notko täällä ja sit kun tästä vähän kattelin, niin huomasin, että tätä notkoa tässä kannattaa seurata varmaan aika lailla tonne rastin taakse asti, että turha tästä on kiivetä tonne oikealle rinteeseen. Tässä meni tämmönen hyvä polkukin, niin
Meni sitten tätä notkoa pitkin. Jotenkin ajattelin, että rasti olisi toi jyrkänne, mutta sitten tuossa lähempänä huomasin, että ei, että sehän on toi kumpare. Ja rasti näkyykin sitten ihan hyvin melko kaukaa. Ja tästä rastilta lähtiessä katsoin, että tuollahan kun nousee tuosta toi jonkun käyrän tai kaksi, niin siellä on tommonen samanlainen mäkien väli tarjolla, joka menee ihan viivan suuntaisesti, niin pääsee sitten sitä pitkin tonne suolle. Ja oli vissiin muutkin huomannut, kun tästä oli kyllä kiivetty aika paljon just tohon välikköön. Hyvää uraa taas tarjolla. Ja sitten rastin lähestyminenkin onnistuu tuollaista suonotkoa pitkin aika pitkälle ja pitäisi olla aika selkeä tommonen kuviorajan mutkassa. Selkeä kumpare, harjanne, joku tommonen. Tän pitäisi olla yksinkertainen rastiväli. Ajattelin, että noi 3 kiveä tuossa suonotkon alussa varmaan kyllä näkyy kohtuullisen hyvin, niin siitä sitten voi jo vähän kauempaa katsella, että mihin väliin sitä pitää mennä. Ja siellä alkoikin jo kivet näkymään. Piti taas vähän pujotella. Siinä on ensimmäinen kivi. Ja siinä oli ne pari muutakin ja sitten vielä toi jyrkänne tuolla takana. Tää oli taas vähän tämmönen tukkosempi notko, ainakin tuossa alkuun. Ja nyt näyttäisi, että vähän aukeaa ja on tässäkin joku muukin juossut, että jonkin verran oli uraa maassa. Sitten vaan mietin tässä vähän maaston mukaan, että miten pitkälle menen tätä suota ja missä kohtaa kannattaa lähteä nousemaan rinteeseen, niin tästä lähtikin tämmönen pieni ura ja sitten vähän katteli ympärille ja varmisti, että tuolla eessäpäin sen rastin pitäisi olla. Toi kuvioraja oli kyllä suht selkeä. Tuommoista pienempää puuta tuolla oikealla ja sitten taas tuolla vasemmalla kumpareiden takana. Pieni kiipeäminen tästä ja rasti löytyi hienosti. Tää oli ehkä yksi reenin parhaista rastiväleistä. Siihen nyt ei toki paljon vaadita, mutta pitää hakea positiivisia juttuja. Sitten toi tiheikköalueen vasemmanpuoleinen kuvioraja näytti omaa silmään niin houkuttelevalta, että ajattelin, että menen tästä tiheikön läpi tosta kapeasta kohdasta ja koitan päästä tuohon kuviorajalle. Ja tästä kun katsoo, niin olikin todella selkeä kuvioraja ja ihan hyvän näköistä metsää, niin ehkä se oli ihan hyvä ratkaisu. Tuolta kun olisi vähän enemmän oikealta lähtenyt meneen, niin olisi joutunut tuollaiseen tiheelle suoalueelle, niin se olisi voinut olla vähän hitaampi. En tiedä. Toisaalta olisi päässyt suoraan tonne rastimäkeen. Nyt tässä joutui vähän nousee ja laskee tällä valinnalla. Aika pahan näköinen rastipiste kyllä, kun oli jo vähän oppinut tähän mennessä, että noi käyrämuodot ei noissa rinteissä ole mitään ihan niinku päivänselviä aina, että sit kun ei tuolla oikein mitään jyrkänteitäkään tai mitään, niin tiesin, että pitää varmaan vaan mäen päältä tietää hyvin, mistä lähtee ja pitää vaan oikea suunta siinä rinteessä ja kyllä se sitten mahdollisesti löytyy.
Ainut vaan, että mä en enää luottanut kompassiin yhtään, niin piti ottaa suunta tuosta maastosta. Näissä rinteissä onneksi ihan suht helppo pitää suuntaa ilman kompassiakin, kun kääntää kartan vaan ton rinteen muodon mukaisesti. Ja siellä näkyykin rastin merkki. En ollut kuitenkaan niin varma tosta rastiotosta, että piti ihan katsoa koodi sieltä ja sehän täsmäs. No maalia kohti lähtikin tämmönen ihan mukava ura. Hyödynsin sitten sitä. Jouduin kuitenkin vähän pysähtymään ja joo, en tiedä. Täällä on varmaan aika moni muukin käynyt tämän saman radan tai ainakin samalla kartalla reenaamassa, niin voitte laittaa vaikka kommentteihin, että oliko tää oikeasti niin kauheata, mitä tästä videolta käy ilmi, vai oliko mulla vaan jotenkin huono päivä tossa. Koska ei jäänyt kovin hyvä fiilis tästä reenistä, se täytyy kyllä myöntää. Mutta joo, selvisin siitäkin, kunhan vielä ton maalin löydän, ja sen verran voin kertoa, että kyllähän mä sen löydän. Tää olikin jo ykkösväliltä tuttua uraa, ja sit vaan tonne pusikon puolelle ja ojaa pitkin maaliin. Mutta vielä kerran kiitos kaikille tilaajille. 1000 tilaajaa tosiaan tarkoittaa sitä, että ollaan saamaan jotain euroja näistä videoista mainostulojen merkeissä, ja se on ihan kiva. Voi ostaa tästä vaikka se uuden kamerankin joskus. Mutta joo, kiitos katsoitte videon, moro!